Sitten pääsemme seuraamaan naisten 10 metrin synkrohyppyjen loppukilpailua. Toisella kierroksella vuorossa on Unkarin pari Sofia Reisinger, Vilo Kormos. Aika hyvä hyppy. Yhtä aikaa ponnistivat, tulivat veteen. Hieman erinäköiset taitot ja ojennukset tytöillä. Kahdella ensimmäisellä kierroksellahan hypätään vaikeusasteeltaan 2.0 tasoisia hyppyjä. Tämä oli taaksepäin hyppy taittaen. Pari saa tästä hypystä 48 pistettä. Tuomaristohan on paljon laajempi näissä kerrossynkrohypyissä. Sitten hyppyvuoroon Venäjän pari Julia Koltunova, Jekaterina Petuhova. Koltunova oli 10 metrin henkilökohtaisessa kerroskisassa 10. ja hän on ollut olympialaissa vuonna 2004 hopealla. Yhtä aikaa ponnistavat ja tulevat veteen. Hieman etäisyyseroa. Koltunova hyppää vähän enemmän taaksepäin. Ja Petuhovalla on pikkasen koukussa vartalo, kun tulee veteen. Tulee ylituntuisena. Koltunova oli viime vuoden EM-kisoissa mestari tässä kerrossynkrossa. Pari menee tässä vaiheessa kärkeen. Sitten vuoro on Ranskan kaksikko. He ovat kolmantena ensimmäisen hyppykierroksen jälkeen. He hyppäävät ulospäin hypyn taittaen. Erittäin puhtaita molempien hypyt. Labo hyppää hieman kauemmas paristaan, joten tulee etäisyyseroa. Ei näytä ihan peilikuvalta tuo. Labo on kuvassa oikealla ja hän oli 60 metrin henkilökohtaisessa kisassa. Laura Marino oli 9. Ja nyt he menevät kilpailun kärkeen. Hyvät pisteet tulevat heille. Sitten vuoroon Ukrainan pari, Victoria Potekina, Julia Prokopchuk, ja he hyppäävät saman hypyn kuin Ranskan pari edellä. Todella hyvä hyppy. Mitä voisi sanoa? Oikein hyvä synkro. Sama-aikainen ponnistus, sama-aikaiset ojennukset, etäisyys täysin sama. Potehina ehkä roiski hieman enemmän kuin parinsa. Tässä heidän pisteensä ja he menevät kilpailussa toiselle tilalle. Sitten Saksan joukkue tai Saksan pari. He ovat neljäntenä avaushyppynsä jälkeen. Noora Subczynski, Kristin Steuer ja he ovat menestynyt pari. EM-kisoissa viime vuonna he olivat hopealla ja MM-kisoissa pronssilla ja 2 vuotta sitten he voittivat tällä parilla Euroopan mestaruuden. Subczynski on ottanut näissä kisoissa 2/4 tilaa 10 metrin henkilökohtaisessa kisassa ja sitten tuossa joukkuekisassa Sasha Kleinin kanssa. Hyvä hyppy nähtiin saksalaisparilta. Tällaista voisi odottaa voittajaparilta. Hieman pidemmällä on Kristin Steuer. Hyppää ulospäin kirjaimellisesti. Ja tässä pisteitä. Synkrotuomaristo ja suoritustuomaristo siinä arvostelevat erikseen. Kilpailun tulee päättämään alkukilpailun paras pari, Iso-Britannian pari Tonya Couch, Sarah Parrow, ja he hyppäävät toisella kierroksella taaksepäin hypyn taittaen. Todella hyvältä näyttävät britannialaisten helpot hypyt, niin sanotusti. Ihan yhdennäköiset
tästä voisi sanoa, että on peilikuvana. Ja tässä parihypyissä tuomaristohan jakaantuu yksilösuoritusten arvioitsijaksi ja tämän yhdenaikaisuuden tuomareiksi. Ensimmäiset 4 pistettä ovat yksilösuorituksista. Kyllä, sieltä tuli synkrosta todella 1/10, ihan loistavat synkropisteet tälle Iso-Britannian parille, joka on hypännyt kauan yhdessä ja se kyllä näkyy. He ovat kilpailun kärjessä 2 kierroksen jälkeen, Ranskan pari toisena ja Saksan pari sitten 3. yhdessä Ukrainan parin kanssa. Melko tasaista on kuitenkin vielä näiden helppojen, niin sanotusti helppojen hyppyjen jälkeen. And the first divers of the third round, Team Hungary, inward 2.5 somersaults. Siirrymme 3. kierrokselle, jonka avaa jälleen Unkarin pari, Sofia Reisinger, Vilo Kormos. He hyppäävät sisäänpäin 2.5 volttia taittain. Kerroin on 2.8. Tämä pari on sijoittunut kisoissa arvokisoissa sinne 10 sijojen molemmin puolin. Henkilökohtaisessa 10 metrin kerroskisassa kumpikaan ei ollut finaalissa. Nätti hyppy. Molemmilta ei kovin korkeaa ponnistusta, kovin korkeaa lähtöä. Pyörivät yhtä aikaa, ojentavat hypyn yhtä aikaa ja molemmat tekevät hyvän veteen menon loppuun. Imuri tulee. Pisteitä suorituksesta melko tasaisesti molemmille. Team Russia, forward 3.5 somersaults, punt. Iso-Britannian parin verrytellessä Venäjän pari tulee hyppyvuoroon. He ovat 5. 2 kierroksen jälkeen. Julia Koltunova ja Katerina Petuhova. Eteenpäin 3.5 volttia. Ei olekaan niin helppoa saada pyörimään yhtä aikaa. Mutta ihan hyvin tytöt onnistuvat siinä. Ilmassa näyttää menevän suhteellisen yhtä aikaa. Avauksessa Petuhova pyörittää hieman ylihyppyänsä. Tässä parissa Koltunova on huomattavasti kokeneempi kuin Petuhova. Ja se tietysti näkyy vähän suorituspisteissäkin. Synkrosta kohtuulliset pisteet ja he menevät toiseksi tässä vaiheessa toki kilpailua. Kun 3. pari on valmiina, Ranskan pari on avannut kisansa hyvin. Audrey Labeau, Laura Marino. Ja he hyppäävät nyt sisäänpäin 2.5 volttia taittain. Hieno hyppy. Hyvä ponnistus toisin kuin unkarilaisparilla samassa hypyssä. Ihan yhdenaikainen pyörintä. Molemmilla hyvät tiiviit taitot, yhtä aikaa avaus ja molemmilla yhtä aikaa menee hieman ylituntuiseksi hyppy. Ovat ilmeisesti ilmassa jotenkin sopineet siitä. Tässä pisteitä, synkrosta kohtuulliset pisteet, 68.04 heille tästä hypystä. Sitten vuoroan odottelee Ukrainan pari Viktoria Potihina, Julia Prokopchuk. He hyppäävät taaksepäin 2.5 volttia 1.5 kierteellä taittaen. Todella hieno alku. Ihan yhdennäköiseltä näyttää pyöriminen, ponnistus ja pyöriminen, vaikka hypyssä tapahtuu paljon. Siinä ensin kierretään ja sitten pyöritään volteissa. Lopuksi Potihina roiskasee hieman enemmän, ei onnistu ojentamaan hyppyään ihan niin suoraksi. Prokopchukhan otti täällä 10 metrin henkilökohtaisessa kisassa jo 1 Euroopan mestaruuden ja tämä pari oli MM-kisoissa 5, joten varmasti tavoittelee mitalia näissäkin kisoissa. Kuten myös Saksan pari, Nora Subczynski, Kristin Steuer. He ovat 3. 2 kierroksen jälkeen ja heiltä nähdään tuo sama kierrehyppy kuin Ukrainan parilta äsken.
ja tämän parin hyppy ei näyttänyt alussa ihan niin yhdennäköiseltä. Kristin Stoyer hyppäsi hieman pidemmälle. Ja muutenkin kierteet ja suoritukset näyttivät vähän erilaiselta. Mutta lopuksi kuitenkin yhtäaikainen veteenmeno. Kohtuullisen hyvä hyppy. Kohtuulliset pisteet ei nyt loistavat, mutta kohtuulliset. Iso-Britannian pariton ja coach Sarah Barrow on valmiina kolmanteen hyppyynsä. He johtavat kisaa tässä vaiheessa ja hyppäävät nyt sisäänpäin 3,5 volttia kerjen. Vaikeusaste 3,2. Hienolta näytti tämä alku ja kokonaisuus lopussa ei ihan tytöt saaneet ojennusta suoraksi ja imuria päätteeksi, mutta ehdottomasti todella hyvä synkro, todella hyvin sopivat toisilleen pariksi. Once again, the current standings are on the scoreboard for you. Iso-Britannian parin pisteitä tässä odotellaan. Ja tässä ne tulevat. Suorituspisteet jäävät hieman alhaisiksi, synkropisteet ovat kohtuullisen hyvät ja pari pysyy kuitenkin kisan kärjessä. Tässä tilannetta sitten kolmen hyppykierroksen jälkeen Iso-Britannian pari johtaa, mutta tiukassa tuntumassa on Ukrainan pari, sitten Saksa, Ranska. Neljäs kierros on valmiina alkamaan. Jälleen Unkarin pari Reisinger Kormos aloittaa tämän kierroksen. He hyppäävät taaksepäin 1,5 volttia 2,5 kierteellä. Aika hyvin onnistuvat siinä. Kierteet näyttävät pyörivän yhtäaikaisesti. Ja ojennukset suunnilleen yhtä aikaa. Execution 5-5. Veteenmenoissa molemmat roiskivat. 7.5, 7.5, 6.5, 7.7. Suorituspisteet jäävät hieman alhaiseksi, synkropisteet vähän korkeammat, 53-76 hypyn pisteet. Venäjän pari on valmiina, he ovat kuudentena kilpailussa, Koltunova, Petuhova, sisäänpäin 3,5 volttia kerjen, kerroin 3,2. Alussa näytti hyvältä ja näytti menevän yhtä aikaa, mutta eivät ehkä ponnistaneet tarpeeksi. Pyörintä oli suhteellisen hidasta, niin eivät ehtineet saada kumpikaan hyppyä valmiiksi. Jäi hyvin alituntuiseksi ja veteenmeno roiskui paljon. Synkropisteet ovat hyvät, suorituspisteet hieman alemmat, 67-20 hypyn pisteet. Sitten Ranskan pari Audrey Labon, Laura Marino, taaksepäin 2,5 volttia taittain. Ja tämän hypyn vaikeusaste 2,9. Näytti oikein hienolta alussa. Ponnistivat yhtä aikaa, pyörittivät yhtä aikaa. Yhdennäköiset olivat taitot ojennuksessa. Menivät hieman eri suuntiin
Labo näytti menevän hieman yli. Ja Marino taas teki pystyyn hyppönsä. 60-90 tästä hypystä heille keskivertopisteet. Seuraavana vuorossa Ukrainan pari, Potihina, Prokopchuk. He hyppäävät eteenpäin 3,5 volttia taittain. Kerroin on 3,0. Ja näyttäisi menevän hyvin tämä hyppy. Pyörii yhtä aikaa. Potehinan hypyssä polvet hän enemmän koukussa kuin hänen parillaan. Ja sen takia näyttää hieman erilaiselta lento, mutta hyvä hyppy kuitenkin. Hyvät pisteet ja varsinkin hyvät synkropisteet. Yhteensä hypystä 70-20 ja pari on kisan kärjessä. Vuorossa Saksan kaksikko, Noora Subczynski, Kristin Steuer. Taaksepäin 2,5 volttia taittain ja kerroinhan tässä hypyssä oli 2,9. Aikainen hyppy. Taas Kristin Steuer hyppää hieman kauemmas, niin etäisyydessä näkyy ero. Muuten samalla näköinen hyppy ja molemmilla jää alituntuiseksi hyppy. Taas pari tuntia aika hyvin toisensa. Kyllä, jälleen tällaiset keskivertopisteet 7,7-8 sekä suorituksesta että tuosta synkrosta. Iso-Britannian pari Couch Barrow on vuorossa ja päättävät tätä neljättä hyppykierrosta eteenpäin 3,5 volttia taittain. Aika varma pari varmasti ovat menossa kärkeen. Todella samannäköinen hyppykokonaisuus. Sama-aikainen pyörintä. Execution. Veteenmeno. Hyppy kokonaan aika tasainen, samannäköinen. Hyvä veteenmeno. Synkropisteet hyvät. Hieman alemmat suorituspisteet, yhteensä hypystä 68-40 ja he putoavat toiseksi tällä hetkellä. Ennen viimeistä hyppykierrosta mestaruustaistelu on todella tiukka. Ukrainan pari on vajaan pisteen edellä Iso-Britannian paria. Noin 10 pisteen päässä on sitten Saksan kaksikko. Myös ranskalaisilla vielä mitallimahdollisuus. Representing Hungary, Zofia Reisinger and Bilo Korvos. Unkarin pari on valmiina viimeiseen hyppyynsä, joka on ulospäin 2,5 volttia kerjen. Kerroin 2,7. Ja tämä hyppy taitaa nyt epäonnistua aika pahasti unkarilaisilta. Jo ponnistuksessa he lähtevät hieman eri aikaan. Ja toinen parista tulee aika paljon ylituntuisena, kun taas toinen tulee pystyyn hyppynsä. Toisella hyvät suorituspisteet, toisella heikot, synkroi aivan kohdallaan. Ei ihan onnistunut lopetus heille tällä kertaa. Venäjän parin viimeinen hyppy on taaksepäin 2,5 volttia 1,5 kierteellä taittain. Kerroin 3,2 ja pari on kisassa viidentenä ennen viimeistä hyppyään.
ja tässä hypyssä näkyy myös eri aikaisuutta hieman lähdössä ja sitten tietenkin heijastuu myös pyörintään. Ja viimeiseksi lopussa, kun Koltunova menee yli hypyssään ja hänen parinsa onnistuu saamaan hyppysä pystyyn. Pieniä eroja siellä näkyy suorituspisteissä, synkro kohtuullinen, kärjessä pari tässä vaiheessa toki vielä. Ranskan parilta vaaditaan onnistumista tässä viimeisessä hypyssä, jotta mahdollisuuksia mitalliin olisi. He hyppäävät eteenpäin 2,5 volttia yhdellä kierteellä taittain. Kerroin 2,9. Kohtuullisen hyvä hyppy kokonaisuudessa. Yhtä aikaa samaan kohtaan tulivat veteen. Yksilösuorituksina ei ihan niin puhtaat hypyt. Hän näkyy jalkojen irtoamista ja taidot ei ihan niin tiukat. Myös veteenmenoista olisi voinut saada parempi. Kokonaisuudessaan pari vaikuttaa kuitenkin kohtuullisen tyytyväiseltä päivän urakkaan ja he saavat nyt sitten jännittää toisten onnistumisia ja sitten ratkaistaan vastanoiden mitalien kohtalo. Nyt taistellaan sitten ihan Euroopan mestaruudesta. Ukrainan pari Potihina Prokopchuk tulee viimeiseen suoritukseensa. Se on sisäänpäin 3,5 volttia kerjen. Tämä oli tietysti vaikea hyppy sisään 3,5 volttia, mutta taisivat onnistua siinä kohtuullisen hyvin verrattuna edellisiin yrityksiin muissa pareissa. Prokopchuk pyörii hieman sivuttain, näyttää hassulta. Ja Potihina ihan ehdi ojentaa hyppyä suoraksi, joten siinä pieni ero loppuu. Kyllä, toiset suorituspisteet jäävät kovin alhaisiksi. Pari on kärjessä tässä vaiheessa 310,68 heidän kokonaispisteensä. Saksan pari Suchinski Stoyer ja heidän viimeinen hyppy saan eteenpäin 3,5 volttia taittain. Tässä kerroin 3,0. Heilläkin on onnistuessaan hyvät mahdollisuudet jopa mestaruuteen, ainakin mitalliin. Ja he onnistuvat siinä. Varmat ponnistukset, nopea pyörintä, yhtäaikainen pyörintä ja yhtäaikainen veteen tulo. Hieman Kristin Stoyer roiskaisee enemmän kuin parinsa, mutta varmat hyvät pisteet. Katsotaan sitten, mihin pisteet riittävät. Eivät kuitenkaan riitä tuohon Ukrainan pisteisiin. He menevät toiseksi tässä vaiheessa ja mitali on kyllä heillä varma, koska jäljellä on enää yksi pari. Se on Iso-Britannian kaksikko Couch Sparrow. He hyppäävät taaksepäin 2,5 volttia 1,5 kierteellä taittain. Heillä oli Ukrainan pariin vajaan pisteen ero ennen tätä viimeistä hyppyä, joten heillä on kyllä onnistuessaan hyvä mestaruusmahdollisuus. Ja he onnistuvat siinä. Hyppy on tarpeeksi vaikea vaikeusasteeltaan, että taitaa mennä todella tiukille Ukrainan parin kanssa. Samaaikainen lähtö, samaaikainen pyörintä ja veteenmeno. Nyt sitten vain jännitetään pisteitä, mihin ne lopulta riittävät. Erot olivat niin pienet, että on syytä katsoa tarkasti. Ainakin pari iloitsee. Ja kyllä, pisteet riittävät kirkkaasti Euroopan mestaruuteen. Hyvät synkropisteet viimeisestä hypystä, yhteensä 319,56. Iso-Britannian pari Tonya Couch, Sarah Barrow on
Euroopan mestari naisten 10 metrin kerrosten synkrossa. Heillä on hyvät lähtökohdat olympialaisiin. Kyllä, kotikisat tulossa ja tästä vielä treeniä jonkin aikaa, niin hyvän vastuksen antavat varmasti kiinalaisille ja muille. Ja tässä vielä tulokset Iso-Britannialle Euroopan mestaruus, Ukrainalle hopeaa ja Saksan parille pronssia. Huomenna seurataan mestaruustaistelua naisten metrin ponnahduslaudalla ja miesten 3 metrin synkrohypyissä. Suomen Taina Karvonen ja Iira Laatunen taistelevat aamulla loppukilpailupaikoista metrillä. Lähetys TV2:ssa huomenna kello 22.50. Nähdään silloin, nyt hyvää yötä.